sammeln upp gärdestamman kan du vunna kesenel, tajdenelter. Jag sa också att du var säker som alla sig att den alla sig tajdenelter. Ja, tajdenelter var en vigorista också. Det är en helsingista. Ja, det var den alla sig teknika. Det är en kurator i tajdenelter av Olga Godena. Tämä Olga on tehnyt valinta taiteilijoita, jotka voisivat esittää erilaisia tekniikkaa. Tekniikka, joka voisi olla mielenkiintoinen myös suomalaisille, jopa nuorille. Ihmisille, jotka opiskelevat taidetta. Tässä on sen hyvä näyttely tila, vanha saha, korkeat huoneet kyllä ja tiiliseinät. Ei ole helppoa kyllä ripustaa. Ei ole kesti päivä ja yö ripustamaan, mutta onnistuu hyvin. Ja tässä on taiteilijat ovat erilaiset. Itse Olga on ammattitaiteilija, joka on syntynyt opiskellut taiden koulussa Viipurissa. Sitten hän on kaksi korkeaa koulutusta Pietarissa. Hän opettaa taidetta ja osallistuu monissa näyttelyissä. Myöskin Suomessa hän oli näyttelyt Lappeenrannassa, Kotkassa, Pyhtäällä, Helsingissä, Lahdessa. Ja Olga on myöskin Triada tai TD-yhdistyksen jäsen. Triada on noin yli 60 henkeä venäläisiä taiteilijoita, jotka asuvat Suomessa. Triadan johtaja on ollut kauan semmoinen aika tunnettu juuri Gennadiev taiteilija, mutta nyt Andrei Gennadiev, anteeksi, ja nykyinen puheenjohtaja on Mikhail Siimes, joka on Petroskoista kotoisin. Hän on kyllä ollut suojannut Karjalasta ja hän asuu nyt Helsingissä. Hän on tehnyt Kadulova hyvä suosittu taidekauppa. Mikhail Siimeksen taulua on Viipurissa paljon. Samana päivänä tänään iso juhla on Viipurin Eremitaasi näytelytilassa. Silloin ei tämä Eremitaasi sivuossa tuli, koska oli avattu 5 vuotta sitten. 16 päivä. Joo, ja nyt juhlitaan. Nyt juhlitaan, mikä siitä sen takia ei tullut tänne, vaan hän antoi 4 kuvaa. Näetkö, siellä on kauniita geometrisiä kuvia, se puusta tehty taulu. Nämä, joka on se olisi se Pit Mondrian, mutta eniten se on jotenkin sirkus hauska ja Harlekiini muistuttavia kuvia. Väritysten, joo. Toinen mahtava taiteilija on Sergei Kiselöv, joka on kauan Viipurissa myöskin ja usein osallistunut näyttelyssä. Olga oikein kunnioittaa ja tietää, että Sergei Kiselöv on hyvin suosittu ja jopa monissa museoissa, Murmanska, Angelsk ja monissa muissa venäläisissä museoissa sekä ulkomailla yksityiskokoelmissa on taulu. Katsokaa se Sergei Kiselevin erikoistekniikka. En osaa sanoa, mikä tekniikka se on. Se on tekijän salaisuus. Se on kyllä akryylimassa, mutta siellä on lisätty jotain väripigmenttiä ja jotain muuta, joka tekee pitää samassa. Salaa. Eli tämä on oma tekniikka, mahtava, hyvä taidemaku, kyllä se on abstrakti taidetta. Kyllä minusta se joka sen kannattaa nähdä ja upeutua. Meillä on myöskin valokuvia, sarja, tämä on muutama ja vielä sarja. Se valokuvan sarja Viipurin kaupunki taivaan alla. Se tekijä on Oleg Aberashin, viipurilainen valokuvaaja.
Vittorio andrà a Scalapuntini, non siete per Scalapuntini, con siamo lì a picco Vittori, usi Vittori, se hyvä, se me haluaisimme jäädä sitä kulttuurisuutta. Joo. Sen takia. Ja tässä on sitten mielenkiintoisia lauseita, aika yksinkertaista. Kiinasta tehtyjä kaupunkikuvia, pikkukiinasta. Ja sama taiteilija, se on Jelena Gromyko. Me on tehnyt esimerkiksi kiinalaisella alalla vuohi, sorsa, kissa ja kaani. Se on oikein nähty. Eli se tämä kissa on muuten, kyllä se on nähty. No se on tekniikka ihan tuttu sille, mutta se on oikein hyvä myöskin suomalaisille koristamaan oman kiinan esimerkiksi. Ja tai kotona. Ja yksi niillä on ajatus hyvä, että se on esimerkiksi lemmikin eläin, joka voisi kuvata kiinalla. Minusta se on kaikille lapsille oikein hyvä opettamaan vaikka alkoulus. Sitten on tekniikka, joka on aivan mielenkiintoinen ja uusi. Kannataan jopa järjestää taidekurssi, lyhyt kurssi, jossa taiteilija voisi opettaa, koska me emme tiedä, onko se Suomessa tunnettu. Se on vaikka keksitys on noin 15 vuotta sitten, mutta Hollannista ja Venäjällä se on uusi. Viikorissa se taiteilija Evgenia Sakhelkina, joka harjoittaa sitä ja me tiedämme, että Moskovassa on yksi taiteilija, muuten emme tiedä, käytäkö joku tämä Powerball-niminen tekniikka. Se on siis hollantilainen, Turkissa tulee tämmöinen neste. Taiteilija tekee kankaasta, jota ei kuva. Ja sitten se neste kovettuu. Itse kovettuu, ei tarvitse polttaa uunissa. Eikä monta päivää vaan... Neste kovettaa sen kannas, ja se muistuttaa sitten kivipinta tai bronssi, metalli jotenkin. Se tulee oikein mielenkiintoinen tulos, mutta se on aika nopea. Se taiteilija voisi tehdä mitä hän haluaisi esimerkiksi tämän se. Sydän kädessä, ja me olemme kysyneet teille, että mitä he tarvitsevat. Ja me tiedämme, että se on hyvin syvällä. Se on jotakin henkilökohteista. Käsi puristaa sydäntä. Kyllä, se on taidetta ja henkilökohteista. Mutta katsoin esimerkiksi tänne. Tämä teos oli tehty vain yhden yön aikana. Eli yksi yö, se on nukkunut, on tehnyt, ja se sen nimi on yö tai pisin yö vuodessa. Ja siellä on jotenkin talvimieltä ja siellä on rauhallinen uuni. Ja minusta on oikein hyvä tulos ja se on niin nopea. Se pitää tutustua, tätä tekniikkaa on mielenkiintoista. Mutta ongelma Pino on tehnyt valinta myöskin akateemista klassista taidetta, maisemia, muotokuvia, asetelmia, kaikenlaisia. Hän on itse akateemisesti koulutettu taiteilija, ammattitaiteilija. Hän on osaa maalata mitä tahansa, vaikka meritaistelu tai kurio veneitä vaiva tai kuka asettelman muotokuvan mitä tahansa. Ja siis erilaista tekniikkaa kaikki on mielenkiintoista. Ja yksi taiteilija oli Esiamon Spahn, joka on harrastaja kyllä, hän ei ole ammatiltaan taiteilija, hän on biologi, mutta Olesia tekee myöskin, on keksinyt itse oikein hauska uutta tekniikkaa, joka sai nimi Kahverelli, eli ne akvarellit esimerkiksi. Mutta tehty kahvista. Tosi hyvä. No niin, koska täältä sen hänen miehensä oikein tykkää kahvista. Saa kyllä. Ja hän tykkää kahvista ja kissoista. Ja tämä on se kaikki lempi kuva.
Kisse ja mustepa. Sinulle kun espresso kahvi jää, jää kohdassa. Hän otti kahvia ja sitten paperi on maalaisi. Se on hauska. Lisäksi sillä on kirjoitettu ruotsiksi kuin morgon, koska ensin käyvät Ruotsissa ja kahvi on ostettu Ruotsissa. Eli sinä olet Anne Kärkkö ja sinä olet se puuvesi. Lehdessä toimitaan avustajana ja ilmoitan paikallisilla asukkaille. Eli minä uskon, että kuinka harjoittaa asti ja kannattaa tulla tänne. Kirjääkin kunhan tarjoa ja toivottavasti myöskin en ole koskien ja suhtavarannassa. Ihmiset voisivat tulla ja saman hinnan nimenomaan operan kautta. Varmasti monia ihmisiä käyvät tässä katsomassa. Ilmainen sisältää tervetuloa vai te voitte tutustumaan sellaista taitoja, jota väitä tekee hauska ihmisiä ja auttaa perustamaan tekemään kulttuuriyhteyttä, joka on tärkeä, joka yhdistää eri ihmisiä eri kanssa. Yli kaikkia ongelmia, yli kaikkia politiikka ja muuta, se yhdistää parasta, mitä on ihmisen sisällä. Kiitos Anne ja hyvää jatkoa.